pillin pajutusta, toki vain pajutusta. Hei, soreasti, koreasti pillini soiti, toki vain pajutusta. Hei, soreasti, koreasti pillini soiti, toki vain pajutusta. Suurten selkeikkaa, yön sävel soikoon sielun kauki, sillä kaikki katoaa, lennättäkää laulutussa. Suurten selkeikkaa, yön sävel soikoon sielun kauki, sillä kaikki katoaa. Siinä on ihan kiinnosti. Klara för avlösning. Valmistautukaa ampumaan. Putsa röret. Rassatkaa putki. Voi ei. Siinä nyt vasta valmistaudutaan laittamaan. Ladda kruut. Ladatkaa ruuti. Ampuuko se nyt tuolla tykillä päähän? Ei, kato, nyt sitä ladataan vasta tässä vasta. Nyt laitetaan ruuti. Joo, kyllä ne sanoo, että kun ne rupeaa, sitä ei ole vielä tarvitse pitää korviakin. Voi ihan hyvä. Tuolla Ella. Tuolla Ella. Joo. Mutta nyt pitäisi vähän jo. No, kato, nyt laitetaan ruuti sinne sisälle. Äsken se putsattu, nyt on ruuti sisällä. No eikö hän käsiä täällä? Onko kuuma vähän käsiä vai mennikö kädet liikaa? Millaisiin? No kato nyt ensin, kato, tässä näytetään samalla, miten se valmistellaan tuo ase. Sekä tälle. Ville, me laitan tälleen. Tälleen. Tohon päälle ja sit painat. Oi, tälleen ja painat. Mä en pysty lähteä. No mä pidän näin. Sittenhän se onneksi ei vielä, kun mulla on kädet aivan puuttuneet. Oi, sylkä, se tulee sylkää. No kun mie katon, millä ne ampuu, kun se... No nyt se on ladattu. Ja nyt on ään... Tää ruuti on laitettu. Se... Nyt laitetaan annos. Että paperi palaan. Joo, ja siellä sisällä on lähtökohtaisesti joku niinku annos. Ihan pikkuinen kivi.
Ei sillä ole varmaan. Entäs jos on mustaa? Ja ampuuko? Oi nyt! Nyt laitetaan sytytyslanka siihen. No, kahville ihan rauha. Nyt laitetaan suuntimaat, mihin halutaan ampua. Katsot meikä se puun. Kiitoksia. Terve. Pitkästä aikaa. Että pitkästä aikaa tää. Minä voisin kertoa sen. Tämä on kyllä sellainen, joka pitäisi korjata luonnosta poikkeen. Tämä on Espanjan viruetana. Aha. Niin, että näitä kun löytyy joka paikassa, mutta nyt oli pakko kokeilla. Kyllähän se nyt vähän tipuu. Eikös tää nyt mene teidän mielestä koko hyvin? Ei! No ei sitten. On minulla toinen niin tyyli. Haluatteko nähdä? Mitä nauratko sä? Täällä Veturinissa yksi ajattelee, että mä en muka lennä. Mä surffaan! No, miten tällaisilla sateenvarjoilla sitten pitäisi lentää?
Arvatkaa mitä? Nyt me kaikki tanssitaan yhdessä. Nouskaa ylös. Tekekää, että siis teidän ei tarvitse enempää. No niin, laitetaan vähän musiikkia ja sitten me tanssitaan yhdessä. Ootteko valmiina? Joo, joo. Joo, niin. Nyt te näette mut niinku tästä pyötäröstä alas, mutta ei haittaa. Ootteko valmiina? Sitten lähtee takaisin. Sitten menkää kyykkyyn oikein alas. Hyvä. Joo. Hyvä. Sitten kun menee tosi alas, niin saa kantaa takaisin. Pakkaralihakset sisään. Hyvä. Joo. Eikö se ole helppo? Noniin, eikö oo? Sitten pyöritään vähän ympäri. Noin. Toiseen suuntaan. Sitten lähtee alusta. Joo. Mennään taas kyykkyyn. Sitten pyörii taas ympäri. Hyvä ja toiseen suuntaan. Sitten ilmakitasooloja. Kiitos. You desire no earthly thing, but yet you had it readily. Your music still you play and still, but still you would have loved me.